Mä uskon, että me kaikki etsitään sitä jotain, joka tekisi meidät onnelliseksi. Mä ajattelin ennen, että onni löytyy uusista korkokengistä, täydellisestä poikaystävästä, tonnin käsilaukusta tai ehkä 9. drinkistä. Ei se ihan niin taidakaan mennä. Vanhat ja viisaat ovat sanoneet, että oikea onni ja rauha löytyvät meidän sisältä. Ja mä olen toden teolla alkanut etsiä sitä sieltä. Jokaisen pitäisi täällä tehdä sitä, mitä oma sydän sanoo, ja olla välittämättä muiden puheista. Pitää uskoa lujasti omaan juttuunsa ja siihen, että mikä vaan on mahdollista tässä maagisessa maailmassa. Andy McCoy sanoi, sun pitää varoa mitä sä haluat, koska sä voit saada sen. Nyt mä lähden Balille, henkisen hyvinvoinnin megafestareille, johon tulee ihmisiä joka maailmankolkasta. Katsotaan mitä seuraavaksi tapahtuu. Never know. Väistä valmiiksi viitoitetut tiet. Novelle.fi/Saara.